Boucle. Ei, täällä on boksi. Jaas. Ei, ota kiinni siitä. Tuu tosta enemmän. Tossa se ei kyllä nouse enää ton. Mä tuskin pääsee. Mitenkäs? On varmaan sukellettava se boksi sieltä. Kyllä, kyllä. Mä seuraan versio tässä pelissä sitten, että onko se kuin lentämistä. Kaloja on. Sulla ei siellä kaloja ainakin hirveästi. Tässä se botski on? Tässä. Mitäs tämä toi tuolta? Noin. Vedellä. Putellaan purtilla pohjaa. Ja puuttuu polttoaineet. Vehkeet puuttuu. Mikä sitten on nyt oikein tuosta sukeltaa? Tai siis pohja tietenkin, mutta... Mutta tota... Onks toi... Oh. Ei nää siput sinne! Hei, nyt pitäis saada... pikka eteenpäin. Voi ripsu. Lamppu tossa. Ja onks tuolla jotain? No. Yhtään tuonne eteenpäin. Okei. Okay. Vaan siihen. Polttoaine. Pohjalle nyt ollenkaan. Ja se noustaa ylemmäksi. Pitsat! Loppu meneminen. Täällä mitään kerättävää.
boksi oli täällä, mutta näytti vähän siitä, että se ei ole tulossa ylös sieltä. Täällä se on. Siinä ei kyllä ole koukkua. Ja sen olisi saanut kiinni mitenkään. Täällä on. Joo. Nyt se perhanan purkki pitäisi saada kulkemaan jotenkin takaisinpäin. Siinä mä tarvitsen. Siinä on joku. Saatettua kiinni se. Selkeästi semmonen joku, mikä saa saatettua. Anni, saihan se. Mä ehkä saan sen. Purtilon tuonne takaisin, jos mä nyt löydän sen vielä sen. Purtiloppas nyt. Tää on se laiva tossa. Pakki päälle. Mennä, niin sitten ei mennäkään. Jos nähdään sinne tarpeeksi alas, että... Nyt ehkä toilla. Sitten toi. Puolta. Ammutetaan toi. Uo! Ups! Ja purkilauta upottaa alaspäin. Ja toi riittää. No ei sitten menty siitä. Ups. Tuo tosta tiputetaan alas toi. Kuinka pitkälle se menee? Katsotaan, se riittäis nyt. Venyy tänne. Boksi oli täällä jossain. Joka se on tuolla puolella. Miten mä saan sen tosta sen toisen boksin? On kaikessa jumissa. No, kiinni. Minä ollaan tuo laatikko tuolta ylös.
Ja se tuli vaikka mitä. Ei. Vaikka sit näin. No, otapa kiinni. Nonne. Elä. Pistetään tää tonne alas. Noin. Tai yksi boksi tohon, mutta... Oho. Ops. Ops. Mutta tää ei kyllä vielä ratkaisu tätä mun ongelmaa sinällään, että miten tota... No toi yksi boksi tosta. Noniin. Ops. Ops. Ratkaisu vielä mun ongelma, että me tästä mennään eteenpäin. Tää nyt laitetaan. No. Puun. Se oli vielä yksi. Parempi kaksi. Mene nyt sisälle siitä. Mä hyppään tohon nappulaan ja sit se nappula on tosta auki, niin sitten se... Ops. Meinaa tippuu tosta montusta tonne. Ja, ei. Noin. Voiko sen saada sen toisen boksin täältä jotenkin? Tuohon ei kyllä saa kiinni tuota, mutta... Vai oliko se nyt vaan silleen, että se piti vetää tuohon noin, että sitten tänne pääsi sukelta? Niin se varmaan oli, se oli... Joo, joo, joo. Se oli ainut syy, miksi sitä piti siirtää. Toi taipu alas. Mä menen sisäpuolelle. Siitä niin, hupsus. Luftin puolelle tuo. Ja vähän se... Säädetään täältä sitä korkeutta sen mukaan, kun tarvitsee. Korkeampaa maastoa. Pitää nostaa purtilo ylöspäin. Pintaan täältä.
Niinpä tultiin. No, mä ajattelin, että peren alla pohjassa mennyt vielä, mutta... Ja mitä tällä veden alla olisi. Oh. Sitten me emme enää mennä. Mikäs tää nousee toi mittari tosta? Miks toi? No niin. Vielä pääset painamaan tuota turbona. Tämä jatkuu vielä toi. Mä sanon turbonapulaan, sit siellä on... Ei! Ei vieläkään. Olen nyt! Vesi. Myrsky. Jaha, alakerran kautta välillä. No. Tässä on sukeltaa alas. Joo joo. Noni. Parempi sukeltaa ehkä. Tää saattaa olla vähän rauhallisempaa. Noin. Laskee tuo perhana liian myöhään pistin polttoaineen, että yksi pönttö enää tanssoi. Se on vaan toi turbo tonne. Tuo pohjassa ei kyllä varmaan ole mitään, mutta on ehkä... Niin, nyt on turbo. Hyöty tossa oli, mutta... Tästä joku pönttö tuonne. Väärä paikka. Sinne roikkumaan. Sää hänkää. Sää täällä meren... Pinnan alapuolella edelleen, koska tää on varmaan turvallisempi paikka. Oikein näe tänne tuota, mitä on tulossa. Tyvärän mulla paljon keikutti tuon yläpuolelta. Jaha. Ai niin, tuolta taas toi venttely ylhäältä. Eikä mennä, mene perkulle sen päälle. Tuollainen. Noni.
katoin, että... No eipä sunut sinne taas. Epätarkkaa tää hytty. Noin, nyt se on 2,5 tonnia satsetta. Toinen menee heti käyttöön. Nyt kun varmaan olisi päässyt kurjalla ajamaan aika hyvin, kun on näin. Lämpöt köyhit. Pohjassa edelleenkään on mitään, niin vois lukeltaa. Ei. No ne jotenkin ei pääse koskaan silloin lukkiin. Nyt mentiin koko. Ehkä. Miten meneekö ne toiseksi sen kovempaa? Viimeiset catchafisit. Alkaa löytää seuraava tavaroiden poimimispaikka. Taas tossa toi. Kerrotaan vähän alemmaksi. Mehu. Ei, se on taas korkki ylhäällä. Ei siihen kyllä kiireessä osu. Ei saakeli koskaan. No niin. Nytpä se loppui sitten se meneminen. Pohja näyttää sen verran tyhjältä, että tämä purtilo pintaan sitten. Sieltä se on myrsky laantunut, niin sitten saadaan purjeet korjattua. Päästäpä irti. Korjauslaite on tuo. No niin. Tuli vielä fiksattua. Mitä on? Tuolla oli toinen korjaussatsi. On se vielä uusi korjaus. No niin. Se on fiksattu. Tehdään korjaus tämä takaisin roikkumaan. Sitten on aika säätää purjeita sille, että saadaan mahdollisimman puhinat. Noin. Vähän liikaa, ei mennytkään.
Meni sittenkin. Ja lisää purje, kun tulee tarpeeksi. Tarpeeksi hönkää. Mikään tässäkin on... On tota... Jahas. Ah, se väistykin. Voit mä saadaan täältä... Ei hitto! Au! Oh. Tää nyt vien eteenpäin tässä, kun ei oo... Tarttees jonkun purnukan energiaa. Oho, siinä on vihkeitä purkkeja, kasveja. Ei näin kauaksi kaukaa, ei löydy ratkaisua. Tuulasin kaikki polttopöntöt. Siellä on yksi ja joku se soihtu tai se jos soihtu kuin mikäs. Hetkonen, eihän tästä olisi päässytkään. Tota. Toi sitten lamppu polttoon. Siitä. No ei! Voi korjata toi tosta ensin. Kerta oli jotain vikaa. Niin. Sitten taas ulos seikkailemaan. Pääset tuonne. Jaha. Ottanut se kiinni niistä portaista kuitenkaan. Itse menit. Itse putseleilla on seuraava paikka. Tää on joku muurinmurtaja. Muurinmurtaja, joku tämmönen porttisysteemi. Tuolla on vipu. Okei. Varmaan täällä ylhäällä tekemässä ensin jotain. On niinku reisilihakset. Sääret, kun jaksaa kipittää ylöspäin. Pääsee vielä takaisin. Jahas! Se olikin semmonen, mikä päälle ei voinut kiivetä. Uudestaan. No. Siihen ei mennä. Mennäkään. Mitäs tää sit tekee tää pipu täällä? Toi pyörii joku tuohon alle.
Toi. Tästä mä... Ha. Tässä on lähti portti kiinni. Mitäs pääsin näitä pois, jos... Säpissä. Mä täällä voin tehdä. Niin kuin toiseen suuntaan. Se epäselväksi, mitä mä nyt ylipäätään tuolla ylhäällä tein äsken. Miksi mun piti sinne mennä? Oh! Ronsa on varmaan laskettu nyt alas tuolta sitten. Joo. Aha, se oli... Jaa, se oli tollanen. Tota... Mitenkö se oli? Tämä nyt hyödytti sitten. Voin sukeltaa tosta, mutta mulla ei ole polttoainetta. Ja se siirsi sen tosta sivuun. Mulla on niinku... Tällaisissa paikoissa on ollut jotain polttoainetta. Tai nyt pönttöjä. Näyttää vähän... Laita tän homman. Mutta vaikka... No itse hamutat polttaa nyt ihan okosti. No. Vielä vähän alemmaksi. Siinä on varmaan hyvä. Tämmäksi. Ra. Tai siis... Ei, vuoraa. Varmaan uskaltaa nousta ylöspäin. Keskivaiheelle. Ei! No ei kyllä pääse kiireessä pomppaamaan koskaan. Ei, taaskaan. Mä kyllä kiireessä pääse liikkumaan, se on... Varmaa, että tota... Jos on äkäisiä liikkeitä pitää tehdä. Tosta kohtaa. Kyseen suuntaan. Leikki saa sammuista, kun se sammuu. On pakko toisella seuraavassa paikassa niin tulla kyllä polttoainetta. Nyt siellä juuri loppui tota
biisistä lämpö. Ja nyt olisi tuuli. Noin. Onko edessä nyt jotain mihin tökkösee? Vaihtoako noin talvikimpaleet? Mitään nuo jääkimpaleet lähti tosta edestä kuitenkin pois? Vaan purjehditaan säädellään välillä vähän. No. Säädellään sillä, että se on tuolla ylhäällä toi lippu, niin purjet on silloin oikeassa asennossa ja riittää vain vauhtia vaarallisia tilanteita. Niin vähän laskisi. Polttoaineet on poissa, mutta ennen kauan on... Jaha, väärä suunta. Sieltä. Tuuli kääntyi äkkiä ihan toiseen suuntaan. Saa kyllä näyttää kauemmaksi, kun ei enää yhtään tonne. Oi vähän näkee tän eteenpäin, että mitä on tulossa. Tää on sellanen myrsky, että ois kivempi olla tuolla merenpohjassa, mutta nyt ei oo siinä mahdollisuuksia, koska polttoaineet on käyty. Ei oo ihan selviä, ei ollutkaan, se on kaikki niin kuin meni joo. Tää tähän putskiin vielä joku lisäosa, kun tää on nyt kaksi kertaa päivitetty laite. Otetaan vielä joku lisäpalikka myöhemmin sitten. Kaikki pyörät päällä. Oho, no taas. On aallokko. Tulee merisairaaksi, kun kattelee, kun tuo meininki. Mä kun näkis tonne eteenpäin vähän enemmän. Arvailu, että mitä se edessä, tai mitä on niinku tapahtumassa seuraavaksi. Ei tuu mitään. Aha. Hei, puri. Näyttää hönkään vaan. Vielä ei toisen suuntaan. No nyt tulee. No. Alas. Okei, tää on taas sellanen näköinen tonne sisään mennä on. Tästä siis, jostain täältä. Tällettävänkin muualle. Nää on kaikenlaista romua täällä.
Ei tän voi näin. Ei me voi näin syvälle mennä. Pakko se on mennä. Ratkaisun pakko olla jossain muualla. Menti jo niin syvälle syviin vesiin, että... Se ei pääse sisälle. Jaa. Jokaan ei pääse mihinkään. Nyt on kyllä sitten jännä paikka. Tuot mastostahan pääsis periaatteessa hyppäämään tolle puolelle, mutta mä luulen, että se ei ole kyllä ratkaisu. Nostaa toi. Mitä et pääse hyppäämään niin pitkälle. Joo, ei se. Ei saa kyllä. Joo, tää sama oli se jos toisessa paikassa, missä oli tämmönen. Lähempänä mitään. Haps, se oli puksis. Hän ei pääse. Tässä ei kyllä... Tää on uuden pitkälle. Kyllä vastauksen oltava tossa. Mä lentän liikkeen, mutta tää niinku... Tää pysähtyy aina välillä tälleen. Mitä muuta kuin lähtee upottaa tätä laivaa tuonne alemmas. Miksi mitään muuta keinoa kuin upottaa tää alus? Ylikään ei pääse, mutta... Mitenhän tässä nyt käy? Joku upottaa niin syvälle kuin vaan pystyy. Jos ei mitään selkeää paikkaa, mistä pääsis mihinkään. Aha, rauskoja. Ysi rauskoja. On ne kutos. Joo, kyllä se ratkaisu on tulkata tänne pimeyteen asti. Koska musiikki kuuluu siihen malliin, että se viittaa siihen, että... Täällä jotain... Syttyykö ne valot päälle, kun tuohon menee, vai? Ja polttoainetta yhtään. Vai itseasiassa mitään, mitä polttaa tällä hetkellä? Kurja, ettei yllättäen toimi veden pohjassa. Tätä loppuu nyt kyllä myöskin putoamispaikka. Kyllä se mahtuu tuossa pöntössä sisään.
valot syttyy, kun tänne tulee kohille. Tuo keulat, koska se kolahtaa tuonne seinään. Valot syttyy. Iso. No niin, nyt se kolahti tuo. Ollaan pohjalla. No, se muuttuu. Tähän kohtaan itse asiassa voisi jättää tämän, jatkaa tästä seuraava seikkailu. Tätä on ikään kuin katsomassa, että... No. Voitko hypätä sieltä nyt ulos? Joo, tää on tunneliseikkailu seuraavaksi. Tän tästä nyt sitten... Seuraavassa numerossa. No. Koska menen oikeassa kohtaa oikeaan paikkaan.